Tällä videolla kerron livepilkkikaluston varustamisesta. Active Target 1 liveanturi saa kaverikseen 3D-tulostuspajan valmistaman komposiittisen Live 360 pilkkitelineen. Keveys 850 grammaa oli tärkeä ominaisuus ja tuote on myös valmistettu Suomessa. Tuotteen tilaaminen oli helppoa. Se tapahtui 3D-tulostuspaja.fi sivujen kautta ja sivustolla on muutenkin kattava valikoima erilaisia 3D-tulostettuja live-kalastustuotteita. Toimitus oli nopea ja sitten pääsin paketin aukaisuun. Paketti sisälti selkeän toimitusluettelon ja sen mukaiset tuotteet. Siinä oli myös hyvät kokoamisohjeet ja toimitus sisälsi kaikki tarvittavat välineet, pois lukien työkalut. Ja sitten ei muuta kuin kokoamaan. Tilasin samalla muuten kuljetustelineet Ahkioon, tulee live-luotaimelle ja jääkairalle. Tuotteet on helppo lisätä samaan tilaukseen siellä 3D-tulostuspaja.fi-sivustolla. Tuossa näkyy kaikki asennettuna, vasemmalla live-luotain teline ja oikealla siinä kairalle oma teline. Ja sitten käytäntöön jäälle. Anturiteline pysyy hyvin telineessään, vaikka tuolla jäällä oli aika paljon epätasaisuuksia. Ja sitten luotaamaan. Teline on tosi kevyt ja sen kokoon taitettavat jalat mahdollistaa kuljetuksen pienessä tilassa. Teline pysyy hyvin jäällä paikallaan ja sen pyörintävastusta saa helposti säädettyä. Eli se ei pääse helposti tai ei pääse kääntymään, vaikka käsi irtoaa kahvasta. Ja tuo varren pituus on sen verran pitkä, että vaikka seisaltaan pystyy livettämään. Se on hyvä juttu. Siirryttyessä taas anturiteline on helppo napsauttaa ahkio omaan telineeseen kiinni. Se on todella helpottava väline. Luotainkin toimi mukavasti ja kaloja näkyy, mutta hivenen hankala oli saada pinnalle asti. Keli oli mitä mainioin. -3D-tulostuspajan pilkkiteline on kaiken kaikkiaan toimiva, kevyt ja loppuun asti mietitty tuote. Ahkiokiinnikkeet on myös erittäin toimivat ja ne helpottaa aktiivista liikkumista jäällä. Työn jälkeen oli viimeistelty. Turvallisia pilkkireissuja teille kaikille.